Onko se nyt? No niin. Siinä meni eka 10 sekuntia. Hyvää huomenta kaikille. Mun nimi on Asko Kauppi PM Designista. Mä vien omasta esityksestäni 15 sekuntia siinä, että mä kerron meidän viimeisestä vuosisadasta, joka oikeastaan rakennettiin öljyn voimin. Ja me ollaan saatu hirveästi hyvää siitä. Se elintaso, mikä meillä on Suomessa, on oikeastaan tämän viimeisen vuosisadan ansiota ja öljyn ansiota. Se on tehnyt tietyt öljyyritykset erittäin rikkaiksi. Meillä on käsissämme sellainen ongelma, että tämä maapallo ei enää kestä sitä, että näiden yritysten esimerkiksi ne olemassa olevat öljyvarat pumpataan ylös ja poltetaan. Joten meidän täytyy tämän vuosisadan aikana siirtyä öljyttömään, hiilettömään, hiilidioksidittomaan yhteiskuntaan. Ja se vaatii aika isoja muutoksia ja vaatii niitä nopeasti. Ja tämän takia mä oon perustanut tämän PM Designin. Meidän ajatus on sähköliikenne julkisen liikenteen osana silleen, että se skaalautuu ihan pienistä matkustajamääristä riittävän isoon. Toimii tuollaisella raiteella, eli me voidaan rakentaa tämä olemassa olevan infran päälle. Autojen päälle. Tässä on tarkoitus, että Naantalin kaivokadulta lähtisi ne autot pois sen jälkeen, kun sinne saataisiin tällainen esimerkiksi muumimaailman ja kaupungin käyttöön oleva rata. Asemat on riittävän pieniä, jotta ne sopii olemassa oleviin ympäristöihin. Tai riittävän isoja, että niillä voi järjestää liityntäliikenne esimerkiksi Leppävaaran tai Tikkurilan tapaisissa paikoissa. Markkinoilla on tällä hetkellä nämä 3 tuotetta myyntivalmiina. Ero niistä meidän tuotteeseen on se, että nämä painaa noin 900 kiloa ilman matkustajia. Meidän targetti on 360. Se tarkoittaa sitä, että tuo rata, minkä ne vaatii, on huomattavasti raskaampi ja ympäristö epäkauniin näköisesti kuin mihin kevyempi ratkaisu pystyisi. Etuja löytyy ihan vinopino. Otetaan se vaikka tuo kiireettömyys yhtenä, koska mä itse nautin siitä eniten. Eli näissä ei ole aikataulua lainkaan. Se ajoneuvo on odottamassa, se on valmiina asemalla ja sä astut siihen. Matka-aika kestää saman joka päivä koko vuoden ajan, riippumatta päivän ajasta tai vuoden ajasta. Se tarkoittaa sitä, että sun lähtee julkisen liikenteen käyttäjänä yksi epävarmuustekijä pois. Se ei ole ehtimistä tähän, vaan se on tavallaan niin kuin huomaamaton liittymisrakenne sun liikenneverkossa. Tässä on vähän enemmän hyötyä. Tämä oli sen takia mukana, että kun tässä on materiaali, niin voitte katsoa tuota kotimatkalla. Ehkä tuo asfaltoinnin tarpeen vähentäminen voisi nostaa keskeltä ylemmäs, koska se vaikuttaa suoraan viemäröintikustannuksiin kaupungin sadeviemäriverkossa. Eli Englannissa on ainakin tehty sellaista jo, että siellä pyritään välttämään asfaltin käyttöä, jolloin se maa ottaa erittäin voimakkaat sateet paremmin vastaan ja viemärit voidaan mitottaa pienemmiksi ja halvemmiksi. Helsingin alueella tällaisia kohteita, Vantaan läheltä nyt Marja-Vantaa, Länsimetron syöttöliikenne, samoin on sellaisia, joissa yksinkertaisesti hoidetaan yhden aseman lähialueen syöttöliikenne ja integroitetaan siihen metroon. Me ollaan tällä hetkellä edelleen tuossa vasemmanpuolimaisessa punaisessa nuolessa, eli meiltä puuttuu yksityinen ulkopuolinen rahoitus, joka tarkoittaa sitä, että meillä ei myöskään mitään tekesiä tai vastaavaa takana. Me tarvitaan se pieni siemenpääoma, että me päästään kunnon raiteille. Meidän tavoitteet on kansainväliset kaupungit, kampukset, turistikohteet, lentokentät. Ja me ollaan People, Planet, Profit-firma, eli nämä kaikki on 3 keskenään tasa-arvossa. Kiitoksia paljon ja yhdyn edellisiin siinä, että on aivan upea tilaisuus. Kiitoksia innovaatioista.